tiedät. Näin, näin, näin. Naisi, jos soisi. Sehän oli kuin hapan silakka. Kerralla purkki. No siis. Eikä pois. Eikä pois koskaan. Ootteko koskaan avannut hapan silakka purkki? Eikä avaa. Ei, mutta keikolla voisi olla hyvä keikka. Se on ravintolasta sitä avattu. Niin sehän veden sisällä. Veden sisällä sitä avattu. Mutta silti, sit kun sen nostaa, niin kyllä se, niinku, se on niin... Kauhea tota. Se on niinku semmonen elämys, että sille ei voi mitään, kun se etova tunne on ihan hirveetä ja meidän vesi tulee silmistä. Se on niinku, se on semmonen niinku kokemus, mitä ei voi, ei sitä voi sanoiksi. Se on hieno. Joo. Sitä voisi laulun vääntää. Niin. Hapan sillä. Joo, sitten kun Ruotsin keikalla. Joo. Mutta oletteko kuullut juttua? Sundström. Poliisille soitettiin, että naapurissa säreitään paikkoja ja kauhea tappelu siellä. Poliisit tuli paikalle. Että tota, kaveri sanoi, että lihapullilla heiteltiin. Ai jaa, että tommosia, tuleeko lihapullista tommosia mustelmia? Ei, kun se oli kato purkista. Se oli vielä purkista. Se loppui siihen vitsiin tämä nauhoitus.